Se on Kotahajori tässä morjesta. Ensimmäisen YouTube-videon aika olisi ja ollaan tullut tänne Hirvihaara luonnon keskelle vailee oikeaoppisen leuanvedon tekniikkaa ja siihen sitten johtavat liikeprogressiot. Täydellinen leuanveto teoriassa. Lähdetään passiiviroikunnasta eli mahdollisimman rennosta olotilasta, josta siirrytään aktiiviroikuntaan, missä käännetään tankoa kahtia eli ulkokierto. Saadaan se leveä selkälihas sieltä töihin. Sieltä lavat kunnolla yhteen ja lavan lähentäjälihakset lähtis vetämään meitä ylös. Rintalasta tankoa kohti, hitaalla palautuksella taas sinne passiiviin ja siitä sitten seuraavaa toistoa. Hyödynnettäisiin kehon täysiä liikeratoja ja liikelaajuuksia täydellisessä leuanvedossa. Lähdetään katsoa sitä seuraavaksi käytännössä. Nyt katsottu täydellinen leuanveto teoriassa ja käytännössä, eli muistat, mistä sit ikinä otatkaan kiinni, niin käännät se välineen kahtia. Nyt tehtiin tangossa, niin sillä ajatuksella, että se tanko kahtia, ulkokierto. Sen jälkeen lavat yhteen, lavan lähentäjälihakset töihin ja rinta lastaa sinne tankoa kohti. Eli näillä opeilla sitten sitä täydellistä leuanvetoa kohti. Katsotaan seuraavaksi sitten näitä versioita, mitä ei kannattaisi tehdä, eli vähän sinne päin olevia leuanvetoja. Jos tavoitteenasi on se täydellinen leuanveto, niin silloin suosittelen välttää näitä edellä mainittuja näytettyjä versioita. Eli hyödynnettäisiin täyttä liikelaajuutta. Täydellinen leuanveto on voimaperäinen liike, niin silloin me ei hyödynnettäisi sitä liikettä, vaan täyttä liikelaajuutta. Me lähdetään sieltä alhaalta, oikeat lihakset tekee töitä, eli nimenomaan ne lavan lähentäjälihakset saataisiin ekana syttymään. Täysliikerata. Niin ylös kun vaan antaa liikkuvuus myöten ja sieltä hitaalla palautuksella alas. Nimenomaan näillä versioilla, mitä äsken näitte, niin niissä hyödynnettiin paljon sitä liikettä, siellä ei ollut sitä kontrollia, hallintaa. Eli tehtiin vähän sinne päin. Jos tavoitteena tosiaan täydellinen leuanveto, niin sitä kohti mennään. Ja katsotaan seuraavaksi erilaisia progressioita, portaita, miten sitten sinne huipulle, eli täydelliseen leuanvetoon pääset.
Kehonpainoliikkeet voidaan 3 kultaisella säännöllä helpottaa tai vaikeuttaa. Ensimmäisenä epävakaa alusta, esimerkiksi voimistelurenkaalla, jos tehdään leuvovetoa tai kehonpainosoutuja, niin saadaan pikkasen haastetta versus sitten stabiili tanko. Toisena kulman muutos, ja jos ollaan vähän korkeammalla, tehdään niitä soutui vs tosi matalalla, niin saadaan sillä sitten sitä haastetta tai helpotusta. Viimeinen 3. tukipisteiden poistaminen, eli souduissa yhdellä kädellä, leovedossa yhdellä kädellä, eli saadaan sitä haastetta. Nyt jokainen lähtee hiomaan sitä omaa progressiotaan kohti sitä täydellistä leovetoa. Ja pidä mielessä, että siinä vaiheessa kun se eka täydellinen leoveto tulee, loistohomma, oot tyytyväinen ittees, mutta se ei tyssään lopu siihen, vaan niitä portaat löytyy koko aika ylöspäin. Ja tulevaisuudessa video tulossa haastavammista leuavedoista, niin löydät sieltä sitten uusia vinkkejä haasteita itsellesi. Ensi kertaa.